On vaikea keksiä mitään todellisia perusteita sille, miksi Tiitisen listaa ei ole vielä julkaistu tähänkään päivään mennessä. Kyseessähän on siis lista, jonka suojelupoliisi sai 1990-luvun alussa Länsi-Saksan silloiselta tiedustelupalvelulta, jossa on lista nimistä, joille epäillään olleen yhteistyötä Itä-Saksan tiedustelupoliisi Stasin kanssa. Tämmöisten aineistojen julkaiseminen nyt jo melkein 35 vuotta sen jälkeen, kun ne on saatu, olisi tärkeä osa Suomen tilintekoa menneisyyden kanssa. Meillä ei ole toimittu aina sillä tavalla, että se kestäisi päivänvaloa, ja on jopa epäilyjä, että ollaan toimittu haitallisesti omaa valtiota kohtaan. Kyllä tämmöiset listat, joista meillä on tieto, niin pitää uskaltaa julkaista, ja ne pitäisi pystyä käsittelemään samalla tavalla kuin muutkin tiedot, mitä tässä yhteiskunnassa tulee. Etenkin sen osalta, että mitkä on ollut tämmöisten henkilöiden motiivit vaikuttaa tiettyihin asioihin silloin, kun he ovat olleet aktiivisia toimijoita politiikassa tai liike-elämässä, niin pelkästään sen meidän menneisyyden tilinteon kannalta taas tärkeä asia. Joten minusta Tiitisen lista vastaavat dokumentit tulisi julkaista nyt, kun aikaa on kulunut jo näin paljon, ja Suomessakin tehdä selkeästi tilintekoa meidän menneisyyden kanssa, miten täällä on aikaisempina vuosikymmeninä toimittu.